No niin. Tallennus on päällä tosiaan ja kello on 9, niin aloitellaan tätä meidän tunnin settiä. Aika tiukka setti tulossa ja mielenkiintoisia esiintyjiä ja palveluntarjoajia täällä näin luvassa esittäytymässä. Mun nimi on tosiaan Kankaanpään San ja mä tuun Into Seinäjoesta, joka on tämmöinen Seinäjoen kaupungin yrityskehitysyhtiö, mutta tehdään sitten erityisesti tällä ruokapuolella ihan maakunnallisesti hommia. Ja tällä hetkellä meillä on Food Hub-hanke käynnissä, jota me tehdään yhteistyössä Seinäjoen ammattikorkeakoulun kanssa, ja Huhdan Elina on sitten sieltä mun työparina toiminut. Ja tämä hankehan on Euroopan aluekehitysrahastosta, EAKR-rahastosta saatu sille rahoitusta. Ja tosiaan me ollaan hankkeessa loppusuoralla. Hanke loppuu jo tämän kuun lopussa, mutta haluttiin vielä kuitenkin järjestää tämmöinen webinaari, jossa sitten tarjottaisiin elintarvikealan yrityksille mahdollisuutta tutustua meidän alueen palveluntarjoajiin ja ihan sillä ajatuksella, että vähän yrityksiä tutuksi, mutta sitten, että lähtisi vähän siellä niin kuin omassa päässä ajatus liikkeelle, että mitenkäs mä voisin hyödyntää sitten näitä palveluntarjoajia omassa liiketoiminnassa ja sen kehittämisessä ja voisiko sitten tosiaan niin kuin käyttää sitä omaakin aikaa sitten johonkin muuhun, että käytetään asiantuntijoita sitten siihen, missä he on sitten ammattilaisia. Ja tiukka aikataulu, niin mä en nyt enempää tässä näin höpise. Varmaan kaikki olennainen nyt tuli tässä näin sanottua ja lähdetään liikkeelle. Meillä on siellä ensimmäisenä vuorossa mainostoimisto Riimasta, Meiju Hiitola. Ja mä annan sulle puheenvuoron. Ole hyvä. No niin, kiitoksia. Hauska päästä tähän vähän kertomaan, että mitä mainostoimiston näkökulmasta tämmöinen tuotteiden markkinointi ja lanseeraus on. Voisin jakaa täältä teille vähän esitystä myöskin. Näkyykö teillä nyt siellä? Kyllä näkyy. Joo, eli ihan näin alkuun muutama sana, että mikä tämä Riima oikein on. Niin me ollaan markkinoinnin arvokumppani. Ja meillä on talon sisällä saman katon alla kaikki markkinointiviestinnän palvelut, eli löytyy ihan markkinoinnin suunnittelusta ja muotoiluprosesseista yritysilmeeseen, brändityöhön, tehdään verkkosivuja, verkkokauppoja ihan oman talon sisällä, että meillä on koodarit myöskin täällä talossa. Sitten erilaista mainontaa ja markkinointia ja myöskin digitaalisella puolella markkinointia ja näkyvyyttä hallinnoidaan. Usein tuotteen kanssa, kun lähdetään liikkeelle, niin se lähtee tällaista suunnittelu- tai muotoiluprosessista. Eli vähän mietitään, tämä usein tulee siellä jo tuotekehityspuolellakin, kun lähdetään prototyyppiä tekemään tai suunnittelemaan, niin pitää vähän jo miettiä niitä asiakkaita ja kohderyhmiä ja kenelle se tuote tulee mikä sen paikka markkinoilla voisi olla. Onko kilpailevia tuotteita tai muita? Mitenkä se erottuu sieltä? Niin usein lähdetään tällaisesta suunnitteluprosessista. Että kannattaa ensin pikkusen suunnitella ja tarkastella sitä tuotetta vähän useammasta näkökulmasta, ennen kuin lähdetään luomaan sille sitä etikettiä tai muuta. Toki pienemmässä mittakaavassa voidaan, jos se tuote on hyvin, sillä on selkeä paikka markkinoilla ja selkeä tarve ja muut, niin tällaista ei välttämättä tarvitse täältä meidän puolelta, mutta usein se siinä on prosessissa jossakin vaiheessa edessä. Tähän laitoin teille tällaisen siivun virvoitusjuomapullosta ja osaatteko sanoa, että mikä virvoitusjuoma on kyseessä? Ei näy etikettiä kunnolla eikä juuri muuta kuin pullon muodon puolikas. Coca-Cola. Kyllä. Niin kova brändi on kyseessä, että me ei tarvita kuin pullon reunaa vähän, niin me tunnistetaan, mistä on kyse. Ja tuotteista, niin vaikka nyt ei ole sinne maailmanmarkkinoille lähdettäisikään, niin olisi hyvä löytää brändi. Tehdä sille, lähdä luomaan sitä brändiä.
me tunnistetaan ehkä, mikä on äitien tekemää. Me tunnistetaan jo 3 M:stä, kun se soittaa, että niin mikä tuotebrändi se on. Original taste. Me tiedetään ehkä, mikä tuotte sisältää paljon, mutta vähän. Paljon lihaa, vähän lisäaineita. Me tiedetään, mikä hillo, missä on ne kokonaiset marjat ja mikä kahvi on tekijöiden kahvi. Nämä kaikki liittyy brändiin ja nämä kaikki on harkittuja asioita, mitä halutaan tuoda sille kuluttajalle ilmi siinä markkinoinnista. Ja brändiä lähdetään aika miettimään, että mikä se brändi ylipäätään on ja mitä hyötyä siitä on. Brändi on muistijälki, joka muodostuu asiakkaalle. Se on joku, josta muistetaan se teidän tuote tai yritys. Se on ehdottomasti erottautumista kilpailijoista ja se brändi muodostuu siitä, kun se on se tuote itsessään plus sen tuomat lisäarvot on osattu nostaa esille. Eli tuote plus lisäarvot on yhtä kuin brändi. Jos sillä tuotteella ei nähdä minkäänlaista lisäarvoa, silloin se ei ole brändi. Se on myös aineetonta omaisuutta, joka on mitattavissa rahassa. Eli se ei ole mitään tehdään vain sen takia, että asiat näyttäisivät hyvältä, vaan se on ihan rahan arvoista omaisuutta. Sillä voidaan saada sille vaikka kasvikselle tai hedelmällekin, jos siinä on brändi vaikkapa Bruno, niin se hedelmä on usein korkeampi hintainen, koska sillä on brändi ja se tunnetaan hyvästä maustaan esimerkiksi. Mutta se on myös yrityksen omaisuutta, se brändi. Vaikka meillä olisi kuinka hienosti lisäarvot ja kaikki nostettu esille, mutta jos meidän asiakkaat ei koe, että se on brändi, niin silloin se ei vielä ole. Eli siihen liittyy aina voimakkaasti se asiakkaan kokemus. Ja brändi myös kasvattaa asiakasuskollisuutta. Ja sitä ei luoda hetkessä. Ennen sanottiin, että 5-10 vuotta on semmoinen brändin nousuaika, mutta nyt kun digitaalinen maailma on tuonut vähän vauhtia näihinkin asioihin, niin nyt voidaan puhua muutamista vuosista, jos siihen brändin kehitykseen ja markkinointiin satsataan. Sitten kun lähdetään tuotetasolle ja tiedetään, mitä me halutaan nostaa siitä tuotteesta esille, niin että siinä on vähän mietitty sitä, että mitkä ne on ne lisäarvot ja minkälainen muistijälki me asiakkaalle halutaan tehdä, voidaan lähteä suunnittelemaan visuaalisesti. Ja usein visuaalisesti mietitään ensin semmoinen visuaalinen kokonaisuus, mistä se muodostuu. Eli lähdetään miettimään värejä ja typografiaa, mietitään grafiikoita, kuvamaailmaa, infografiikkaa. Lähdetään miettimään sitä kokonaisuutta. Jos esimerkiksi on tuoteperhe kyseessä, niin mietitään ensin, että minkälaisia asioita sen tuoteperheen esimerkiksi etiketteihin tulee. Mistä ne tunnistetaan samaksi tuoteperheeksi, kuinka se istuu yrityksen omaan ilmeeseen ja brändiin. Ja mitä asioita halutaan nostaa esille. Ja sen jälkeen lähdetään tekemään esimerkiksi tässä tukkutaloesimerkissä, niin on ensin mietitty, että miltä näyttää talon tuotteet, minkälainen on talon brändi. Ja sen jälkeen on lähdetty vasta miettimään, että miltä näyttää savulohipatonki ja miten se eroaa pulled pork-patongista tai kebab-patongista. Ja sitten näissä mietitään toki myös sellaisia asioita, kun lähdetään pakkaussuunnittelua miettimään, että halutaanko se, että se tuote esimerkiksi näkyy niin kuin tässä tuotepakkauksessa. Se tuotehan on selkeästi esillä, on haluttu nostaa sen tuotteen ja patongin raaka-aineet sieltä esille ilman, että niitä on esimerkiksi mainittu siinä selkeästi kaikkia isolla siinä etiketissä. Totta kai ne löytyy ne tuotetiedot sieltä, mutta tässä on haluttu lähteä nostaa tämä tuote tähän keskiöön. Ja aina näissä pakkaussuunnitteluissa mietitään myöskin, että minkälainen se on se tuotteen elinkaari. Joillekin tuotteille se elinkaari on hyvin erilainen ja pitää miettiä myöskin, että se käytettävyys sillä paketilla on ja pakkauksella on sopiva. Joskus pakkauksen väri saattaa olla määriteltynä, että sen täytyy olla vaikkapa musta, vaikka säilytyksen vuoksi. Niin silloin lähdetään suunnittelemaan sen pohjalta. Me otetaan myös valitteen oikeanlaisia painotekniikoita ja materiaaleja sitten. Ja voidaan suunnitella etikettejä tai kääreitä myöskin näille tuotteille. Kun tämä tuotteen oma ilme on
suunniteltu ja pakkaukset muotoiltu, niin sitten lähdetään markkinoinnin suunnitteluun. Eli sitten lähdetään miettimään, että miten se tuodaan esille se tuote sitten siellä, vaikkapa siellä kaupan hyllyssä tai kuinka sille tukkurille saadaan myytyä sitä tuotetta. Ja tähän sitten auttaa nämä markkinoinnin erilaiset välineet. Esimerkiksi ollaan oltu mukana tekemässä tällaista parempi eläimille merkkiä tuonne Luonnonvarakeskuksen kanssa. Tämä on varmaankin pian tulossa myöskin tänne kauppojen hyllyille sitten. On tämmöinen yhteinen merkki, joka kertoo siitä, että eläinten elinoloihin on kiinnitetty paremmin huomiota. Tällaisetkin voi olla omina brändeinhän sitten. Näissä mietitään aina, että se markkinointi olisi mitattavaa. Eli annetaan aina joku tavoite. Tavoitellaanko nyt, että brändiä tehdään tunnetuksi, tavoitellaanko suoraan myyntiä, tavoitellaanko brändiuskollisuutta, tavoitellaanko sitä, että se vaan näkyy mahdollisimman paljon ne mainokset. Ja aina mietitään kohderyhmää ja huomioidaan se tuotteen ja yrityksen positio siellä markkinoilla. Ja positio tarkoittaa sitä, että mihinkä se asettuu sieltä kuluttajan näkökulmasta ja kilpailijoiden näkökulmasta se teidän oma tuotteenne tai yrityksenne. Ja tämmöisillä monilla asioilla voidaan vauhdittaa myyntiä sitten, että jos vaikka marketteihinkin menee, niin tarjoamalla ihan vaikka hyllypuhuja, niin voidaan saada ihan pieni asiakkaan huomio sieltä sitten käytävällä liikkuessa. Ja tämä digitaalinen puoli, digitaalinen markkinointi on tosiaan nyt sellainen erittäin tärkeä, että siellä on helpompi nostaa vauhdikkaammin esille tuotteita sitten, kun siellä voidaan kohdentaa hyvinkin tuotteita etsiviin asiakkaisiin sitä markkinointia. Yksi mikä on sitten vielä erittäin tärkeä, jos on uusi tuote tai uusi yritys, joka on tullut markkinoille, niin usein jopa 90% asiakkaista katsoo ensin verkosta, minkälainen se yrityksen verkkosivu on tai onko löytyykö sitä ylipäätään. Sanotaanko, että sen verkkosivuston puute on ehkä isompi puute kuin se, että sitä ei olisi ollenkaan, mutta totta kai siellä kannattaa tuoda laadukkaasti myöskin näitä brändiä vahvistavia ja myyntiä ja markkinointia vahvistavia asioita esille. Se verkkosivusto voidaan tehdä ihan yritykselle tai sitten voidaan tehdä sellainen tuotesivu, jossa kerrotaan ja esitellään sitä tuotetta vähän laajemmin ja siellä on syvempää tietoa vaikkapa ympäristövaikutuksista ja muista. Tai sitten se voi olla ihan vain kampanjaverkkosivu, johon ohjataan asiakkaat. Se verkkosivusto on aina sen digitaalisen näkyvyyden perusta ja sinne ohjataan sitten sieltä markkinoinnista myöskin niitä asiakkaita, jotta saadaan ne myöskin ihan konkreettisesti haltuun. Näin. Tässä näin niin kuin lyhykäisyydestä ja pikaisesti, että mitenkä sitä tuotetta voidaan lähteä lanseeraamaan sille markkinoille ja mitenkä mainostoimisto tässä voi teitä auttaa. Nyt on aika sitten esittää kysymyksiä, jos on, niin ihan minuutin varmaan tässä on aikaa sille. Joo, ihan nopea yksi tai kaksi, missään ehditään ottaa, jos tulee. Ja tosiaan chattiin voi laittaa kysymyksiä myös, että... Joo, voin vastailla myös sinne. Sitäkin seuraillaan sitten tässä näin matkan varrella. Ja sitten muutenkin... Ihan mielenkiinnosta nopeasti kysyn Neijulta, että kun puhuit, että mittaatte sitä markkinoinnin tulosta, niin millä mittareilla te mittaatte? Mittari riippuu aina siitä, että mikä se on se tavoite, mikä on asetettu. Esimerkiksi digitaalisessa markkinoinnissa, niin siellä pystytään katsomaan vaikka, kuinka monelle mainos on näkynyt. Tai kuinka moni on vaikka klikannut sinne kampanjasivustolle, jos meillä on tavoite saada sinne kampanjasivustolle kävijöitä tai tuotteen sivulle kävijöitä, niin voidaan mitata sitä, että kuinka moni on klikannut esimerkiksi siitä. Ja sitten toki ihan voidaan mitata perinteisillä menetelmillä myöskin, että jos on joku lehtimainos, niin seurataan minkälaisia vaikutuksia sillä on myyntiin ja niin edelleen. Joo, kyllä. Hyvä. Hienoa. Kiitos. Oli tosi mielenkiintoinen. Kiitos paljon. Ja tosiaan, jos on kysymyksiä vielä, niin voin laittaa sinne tekstikenttään, niin mä voin sinnekin vastailla sitten tekstinä, niin päästään seuraavat ääneen. Kyllä. Joo. Joo, ja seuraavaksi meillä onkin sitten Tiina Salomäki ER-pakkauksesta kertomassa vähän pakkauksista ja niiden suunnittelusta. Mennään vähän askel konkreettisempaan suuntaan sitten, että mitä ne pakkaukset oikeastaan on.
Ole hyvä, Tiina. Kiitos. Elikkä joo, on tosiaan Salomäen Tiina ja tuun tämmöisestä perheyrityksestä kuin ER-pakkaus. Toimitaan ihan täällä tuota Seinäjoella. Markkina-alue toki on laajempi. Olen todella iloinen, että sain tulla kertomaan teille tämmöisestä itsellä niin lähellä sydäntä olevasta aiheesta kuin pakkausten valmistuksesta. Me ER-pakkauksella valmistetaan pakkauksia pahvista ja kartongista. Tiinen parissa nyt viihdytäänkin tämän mun puheenvuoron ajan. Ensi alkuun muutama sana materiaaleista ja ympäristöarvoista. Kaikki materiaalit, mitä me käytetään, on elintarvikkeiden kanssa suoraan kosketukseen soveltuvia, painovärejä, liimoja ja lakkoja myöten. Tämän me varmistetaan säännöllisin väliajoin akkreditoidun laboratorion kanssa yhteistyössä. Itse nämä runkomateriaalit, kartongit ja aaltopahvit, nämä on alkuperältään pääosin sertifioiduista metsistä. Ekologisuus näkyy meidän toiminnassa todella monin eri tavoin, mutta näin nyt pakkausten valmistuksen suhteen juurikin näissä materiaalivalinnoissa. Meillä on esimerkiksi ikkunakalvoksi, eli ihan tämmöiseen perinteiseen ikkunalliseen rasiaan. Tässä nyt on kakkulaatikko, missä on iso ikkuna. Tämmöiseen tarjota ikkunakalvon tilalle tällainen selluloosa-asetaatista valmistettu kalvo, joka vastaa aivan täysin sen muovikalvon ominaisuuksia läpinäkyvyyttä myöten, niin kuin tästä voi hyvin nähdä. Toinen hyvin ekologinen ominaisuus, millä saadaan tuotteille ja asiakkaille lisäarvoa, on tämmöinen barrieri, minkä me voidaan ajaa kartongin pintaan, jolla sitten vältetään taas se, että tulisi käyttää muovipinnotettua kartongia. Eli tässä on hyvä esimerkki. Valmistetaan Dennisin pizza-alustat ja näissä on tänne sisäpuolelle on ajettu tämä barrieri ja ulkopuolella on offset-painotus ja siinä on myös sama barrieri päällä. Eli tästä ei mene rasva läpi ja silti tässä tuotteessa ei ole yhtään muovia. Sitten itse tähän pakkauksen valmistukseen. Lähtökohtana on aina tietenkin se asiakkaan tarve ja pakattavan tuotteen ominaisuudet sekä sille pakkaukselle asetetut vaatimukset. Totta kai sitä lähdetään viemään eteenpäin ihan eri tavalla, että onko sen tarkoitus vain suojata vai onko se myyntipakkaus ja sen täytyy silloin puhua puolestaan ja taistella siitä huomiosta. Meidän tuotanto ja konekanta on hyvin, ollaan haluttu säilyttää se tämmöisenä joustavana niin, että me voidaan taipua hyvinkin moneksi, koska me halutaan toteuttaa yksilöllisiä kustomoituja pakkausratkaisuja niin, että ne palvelee juurikin teidän yrityksiä, tuotteita ja vastaa sitä asiakaskunnan tarvetta ja odotusta. Tässä nyt tulee osittain samaa kuin äsken tuossa Maijun puheenvuorossa, mutta korostakoon se sitten tätä asian tärkeyttä. Eli se pakkauksen ulkoasu ja muoto, ne on nykyään entistäkin tärkeämmässä asemassa, koska se tuote on niin usein yksin siinä myyntitilanteessa kilpailemassa siitä kilpailevan tuotteen saamasta huomiosta. Ja tutkimusten mukaan pakkauksen tulee kiinnittää kuluttajan huomio jo muutamassa ohikiitävässä sekunnissa. Siinä ajassa pakkauksen tulee viestittää se kaikista oleellisin tieto tuotteesta ja luo ne ensimmäiset elämykset kuluttajalle ja asiakkaalle. Ei ole siis ollenkaan vääristeltyä sanoa, että se pakkaus on hyvä investointi ja loistava markkinoinnin väline. Materiaalit, joista me lähdetään liikkeelle, ne on joko valkoisia tai ruskeita. Me pystytään valmistamaan tämmöisiä kaseerattuja, eli liimalla laminoida kaksi tai useampi erilaista materiaalia yhteensä. Eli tässä on hyvä esimerkki siitä, saadaan tukevia ja hyvännäköisiä pakkauksia aikaan. Ja samalla tämä menetelmä piilottaa kokonaan täältä sitten sen, tai miltei kokonaan sen aaltopahvin aallon, eli kun siinä on offset-painettu arkki, mikä on painettu ensin ja sen jälkeen liimalaminoitu tähän aaltopahviin, niin se aalto ei sieltä kovinkaan paljon näy. Tämä on loistava
vaihtoehto, kun tehdään tuota kuluttajapakkauksia tai tuommoisia pienehköjä myyntitelineitä tai ihan sitten yksilöpakkauksia aina tuotteesta riippuen. Samalla saadaan silloin se aaltopahvin suojaavuus ja kuitenkin se offset-painon loistava painojälki. Pintamateriaali valitaan luonnollisesti aina tarpeen mukaan, eli se voi olla sitä ruskeata tai valkoista. Halutaanko sillä viestiä sitten minkä tyylistä ja jokin sitä, että mikä on se yrityksen brändi ja arvot, mitä sillä halutaan viestittää. Tämä on myös loistava keino tämmöiseen jälkimarkkinointiin, koska sillä kohtaa, kun se asiakas on ostopäätöksen tehnyt ja se lähtee sen pakkauksen kanssa kotiin ja tai saa sen postinetin kautta tilatessaan hakee postista tai jostain lokerosta ja sillä kohtaa, kun hän avaa sitä pakkausta ja siellä onkin sisällä vielä joku viesti kiitostilauksesta tai tuotteen tarinaa tai jotain muuta, mitä se yritys haluaa viestiä, vaikka sitten muita vastaavia tuotteita, mitä soveltuu käytettäväksi tämän tuotteen yhteydessä, niin kaikki tämmöinen on aina sitä positiivista ja lisää sitä kuluttajan saamaa kokemusta. Meidän vahvuuksia on erityisesti erilaisten rakenteiden ja tämmöisten kustomoitujen pakkausten toteuttaminen. Meidän rautainen ja ammattitaitoinen valmistusprosessin tietämyksen omaava myyntitiimi ja pakkausmaailman vaativan idearikkaan mielikuvituksella varustettu suunnittelija on täällä ihan teitä varten. Eli teillä ei tarvitse olla valmiita ideoita, vaan riittää, että teillä on tuote, mikä tarvitsee pakkauksen, ja sitten siitä lähdetään kehittämään asiaa eteenpäin. Mä näytän nyt muutaman esimerkin. Tässä on koittanut ottaa tähän tämmöisiä lähialueen tuotteita, eli tässä on hyvä esimerkki valkosipulin näköisestä rasiasta. Eikö vaan? Ikkuna-aukot myötäilee tuotetta. Ja lisäksi tämä ruskea ulkopinta korostaa tuotteen aitoutta ja semmoista lisäaineettomuutta. Eli varmasti vetää niin kuluttajaa puoleensa. Ja pakkaus ei vääristele sitä, että mistä tuotteesta on kyse. Että se on tärkeää, että se linjaus säilyy, että viesti kulkee ehjänä. Sitten tässä on muutama tomaattirasia, eli kirsikkatomaatit, mitä on paljon myynnissä, ne voi olla hyvinkin eri tavalla pakattuja. Sama tuote, mutta jokaiselle räätälöidään oma ratkaisu ja se haetaan nimenomaan yhdessä sitten luonnollisesti asiakkaan kanssa. Lisäksi, jos tuote on semmoinen, että se vaatii sisäosan, tässä on tämmöinen lahjapakkaus, missä on nyt sitten kalan kuulo ja sitten tuommoiset juomasnapsit, niin tässä on myös tämä sisäosa valmistettu kartonista. Eli nyt näiden nykysäännösten mukaan, kun kaikki täytyy lajitella ja kuluttajan täytyy olla tietoinen, mihinkä roskikseen minkäkin pakkauksen voi laittaa, niin tällaisessa näin valmistetussa pakkauksessa, niin vielä käyttämällä selluloosa-asetaattia ikkunakalvona, niin kaikki on silloin kuitupohjasta ja se on helppoa viestiä asiakkaalle ja kuluttaja pääsee vähällä siinä kierrätyksessä. Suunnittelun edetessä aina eri vaiheissa tarpeen mukaan me valmistetaan mallileikkurilla prototyyppi, eli teidän ei tarvitse olla pakkausalan ammattilaisia, että te osaisitte tulkita meidän esityksiä ja saisitte meiltä jotain kirjallisia kuvailmia, että minkälaista pakkausta me ollaan teille ehdottamassa, vaan me tehdään siitä kyseisestä materiaalista ihan konkreettinen oikeilla mitoilla oleva malli. Esimerkiksi tässä valkosipulirasiassa just niin näitä ikkunan muotoja haettiin, että jostain ikkunasta sitten tingittiinkin ihan sen takia, että saatiin enemmän informaatiota painettua tähän pakkaukseen. Eli sitä työstetään koko ajan konkreettisesti, eli voitte olla varmoja siitä, mitä saatte. Ei tule yllätyksiä sillä kohtaa. Tai toivon mukaan positiivisia yllätyksiä tulee, mutta varmistetaan se, että ei tapahdu mitään virheitä.
ja tuota, tässä nyt on vielä muutama esimerkki näistä tuota, pakkauksista. Eli vaikka siinä ei olisi painatusta, niin ikkuna-aukoilla saadaan aikaan todella paljon. Tässä on esimerkiksi tuote, mistä jokainen tietää, minkä kahvilan pakkauksen kansi mulla on kädessä. Jätin pohjan pois, että tämä ikkuna näkyy paremmin, että koska teillä sitten, kun siellä on herkullista suklaata sisällä, niin se on todella myyvä, mutta se voi olla tosi pieni se idea, että just nämä, mistä Maiju puhui, niin se on kyllä tärkeää, että se viesti kulkee sinne tuota pakkauksen saakka. Ja sitten ihan näistä liimatuista rakenteista, eli sehän tarkoittaa silloin sitä, että se on mahdollisimman helppo käyttää. Näyttää varmaan aika niin kuin semmoiselle hirvitykselle, että miten tuosta nyt muodostuu pakkaus, mutta täällä on niin sanottu automaattipohja, mikä kasaantuu ihan vain nurkista painamalla. Sen jälkeen me saadaan tänne siisti sisäpohja tämän läpän taittamalla, eli pakkaus on ihan tämmöinen niin sanottu iPad-tyylinen, ei näy lukkoja, ei reikiä, ei koloja missään. Sen jälkeen se voidaan sitten tuota, sulkea ja tarvittaessa vielä tänne voidaan laittaa sinetti, jos halutaan, tai semmoinen lukitussinetti, että tuota, silloin tuota, nähdään heti, jos sen pakkauksen on joku matkalla avannut. Ja täällä on just tätä jälkimarkkinointiin käytettävää infoa. Siellä voi olla tuotetietoutta tai sitten ihan jotain semmoista spesiaalia, mitä sinne kukin haluaa laittaa. Toinen rakenne, mikä on hyvin nopea, yhtä lailla liimattu ja hyvä esimerkki siitä, että tuota, joustoa löytyy niin myyjien polvista kuin tuolta valmistusprosessista. Eli tuota, tämä on sitten tämmöinen kulmaliimattu, eli tämä on ihan valmis kuin vaan nyt pääreunoista ja sama kannelle ja kansi kiinni. Ja täällä on nyt sitten tämmöinen sinetti, eli tämä kun lukitaan, niin tuota, se repee sitten nämä alareunat tuosta noita katkoviivoja pitkin, kun se on avattu, niin silloin näkee, että jos sen pakkauksen on joku kaupassa avattu. Me ollaan viime vuonna toimitettu meidän asiakaskunnalle Suomeen, Ruotsiin, Baltiaan noin 37 miljoonaa pakkausta. Mä toivon hartaasti, että tulevina vuosina me saadaan toimittaa niitä myös teille. Ollaan yhteydessä ja rakennetaan yhdessä tuotteille pakkauksia, joita muistetaan. Kiitoksia. Kiitos, Tiina. Olipa hienon näköisiä pakkauksia ja tosi niin kuin tällainen helppokäyttöisiä, että nopeasti saa tosiaan sitten sen käyttökuntoon sen pakkauksen. Se on nykyään aika tärkeää, koska kaikki turha aika, mikä voidaan sieltä pakkausprosessista säästää, niin se on aika tärkeää, että ne minuutit otetaan talteen, koska niitä sitten pitkässä juoksussa kertyy aika paljon. Kyllä. Mutta toki tehdään myös ihan koottavia, että aina tarpeen mukaan, että aina se ei välttämättä ole se nopeus siinä, mikä on se valtti, vaan tuota, se voi olla, että se on yleensä aika suhteessa siihen tuotteen hintaan, että jos siellä pakkauksessa on joku 10 000 euroa maksava varaosa, niin sille ei varmaan ole merkitystä, että pakataanko sitä nyt sitten minuutin kauemman vai vähemmän, mutta tuota, niin. Nämä on niitä asioita, mitä tuota, niin kuin Maiju tuossa sanoikin, niin ihan lähdetään, niin kuin, ne täytyy huomioida sieltä ketjun alusta saakka ja nimenomaan yrityksen asiakkaan arvot, brändit ja kaikki muut huomioon. Erityisesti olisin halunnut tähän väliin kommentoida, että teki mieli ostaa noita valkosipuleita, koska se pakkaus oli niin tosi hieno, niin se, että mä pussittaisin muovipussiin valkosipuleita, niin se on ihan eri juttu kuin, että mä ostan ne tuollaisessa niin kuin tosi kivassa ja heti siitä tuotteesta niin kuin luonnollisesti viestivässä paketissa, niin tota, nosti niin kuin tuotteen laatua heti seuraavalle tasolle, vaikka se on ihan sama kuin se irtovalkosipuli, mutta sitten se on paketissa, niin paketissa jo niin kuin paketti voi todella niin kuin korottaa sitä laatua ehkä siihen premiumiin jopa. Kyllä, ja sitten voi käydä vastaavasti niin päin, että jos siihen pakkaukseen ei panosteta, niin se hyväkin tuote niin menettää sitä arvoa, kun tuota, se on pakattu vähän niin kuin tuotteeseen nähden aliarvoisesti. Että joskus aikanaan siitä on aikaa, mutta tuota, niin oli tehtiin tuonne Baltian suunnalle jotain pakkauksia, niin sanoi, että kun heillä on niin pahoja karkkia, niin ei myy muuten edes tehdä niille nätti pakkaus. Joo, että
pakkauksella on tärkeä merkitys. Kyllä, kyllä. Kyllä. Hei, meidän täytyy nyt kiitos. Edetä aikataulussa. Kiitoksia kovasti esityksestä ja tosiaan chatin kautta voi laittaa kysymyksiä ja sitten myös tässä näin, jos jää aikaa vielä lopusta, niin laitetaan tallennus pois, niin sitten voi siinäkin vielä sitten kysyä. Mutta mennään eteenpäin. Siellä on seuraavana vuorossa Vesta Mäki Foodvest Oy:ltä. Ja Vesta tulee kertomaan meille tuotekehityksestä, valmistuksesta ja pakkaamisesta. Ole hyvä. No niin. Moikka. Ihan nopeasti. Näkyy semmoisena esitystilassa tai sellainen, niin kuin, että seuraava slaidikin näkyy, että jos sitä meinasit kysyä. Näkyykö nyt? Ei. Ei, nyt näin. Näkyykö nyt? Edelleen näkyy se seuraava. Mitä ihmettä, miksi tämä tekee? Ja esitys. Apua. No mulla ei ole itse asiassa muistiinpanoja täällä, mutta tuota. Joo, anna mennä vaan tuolla lailla. Niin. Tosiaankin on Vesta Mäki ja toimin tuotekehittäjänä täällä Foodvestillä ja ihan nopeasti meidän taustaa. Eli me ollaan elintarvikealan kehitysyhtiö, perustettu 95. Toimipaikat Seinäjoki, Tampere, Helsinki. Täällä Seinäjoella meillä on uudet tuotekehityksen ja tuotannon tilat täällä Rovexessa, joka on 2019 vuonna valmistunut. Me ollaan uniikki toimija. Me tarjotaan kaikki palvelut tavallaan siitä tuotteen ideasta sinne kaupan hyllylle asti. Eli lähtien ihan siitä ideamyllytyksestä, rahoitusosaamisesta, sitten kuluttajaymmärrystä niin kotimaassa kuin kansainvälisesti. Tehdään tosi paljon kvantitatiivisia ja kvalitatiivisia tutkimuksia, esimerkiksi kotitestejä, hallitestejä, nettitestejä, sitten tämmöisiä omenakori-yhteisötutkimuksia ja yksilöhaastatteluja. Sitten tuotekehitys, laatu, elintarviketurvallisuus, tuotetietopalveluja, valmistus ja pakkaus löytyy. Kerron tosiaankin näistä Seinäjoen toiminnoista enemmän, eli sopimusvalmistuksesta, pakkauksesta ja tuotekehityksestä. Eli tuotekehitys ja valmistus kulkee aina käsi kädessä. Sen tuotannollisen reseptiikan kehittäminen eri valmistusprosessit huomioiden on niin kuin erittäin tärkeää ja kustannustehokasta. No mitä me tehdään täällä tuotekehityksessä? Me tehdään erilaista raaka-ainetestausta, applikaatiokokeita, missä voidaan testata tietyn raaka-aineen soveltuvuutta erilaisiin applikaatioihin. Sitten tehdään sitä niin kuin itse reseptikehitystä ihan alun alkaen. Voidaan myös tuotannollistaa asiakkaiden reseptejä, eli niin sanottuun kotikeittiöreseptiin sourcataan teollisia raaka-aineita ja toimittajia ja pyöritellään sitä prosessia ja valmistusta simuloidaan niin, että se on tuotannolliseen mittakaavaan valmis. Sitten erilaiset säilyvyyskokeet, aistivarainen arviointi asiantuntijaraadissa ja sitten tuotetietoja, eli mitä kaikkia pakkausmerkintöihin kuuluu, ravintosisältölaskelmia, ainesosaluetteluita ja sitten synkkä tuotetietoja, että se tuote sieltä kaupan hyllyltä löytyy. Valmistuksen osalta, eli meillä on tosiaankin täällä Seinäjällä hienot tuliterät tilat ja me toimitaan rahtivalmistajana ja pakkaajana erilaisille tuotteille. Meillä on nestepuolien ja kuivapuoli, joista erityisesti nestepuoli on niin kuin laaja. Nestepuolella me voidaan valmistaa ja pakata kaikenlaisia nesteitä, tahnoja, kastikkeita, smoothieita, ravintolisia, kosmetiikkaa, alkoholituotteita, ihan hyvin laidasta laitaan. Pakkauksista niin erilaisiin pulloihin, 100 millistä litraan, meidän linjat on muokattavissa. Kuivapuolesta me voidaan pakata siellä erilaisiin pusseihin, pystypakkauksiin, ketjupusseihin, skinipakkauksiin, suojakaasularasiapakkauksiin. Siinäkin löytyy hyvin, hyvin monipuolista vaihtoehtoa. Mulla on tässä video, katsotaan lähteekö se pyörimään nyt, kun tämä mun esitystila oli näin outo. No niin. Ei.
No tuota. Tämä video löytyy itse asiassa meidän nettisivuilta, niin sieltä kannattaa käydä katsomassa. Tässä videolla näkyy meidän tuotannon tiloja, että vähän minkälaista laitteistoa ja minkälaisessa mittakaavassa me voidaan siellä tehdä. Ja asia... Tosiaankin tehdään siis hyvin laidasta, laitaan erilaisia projekteita. Ihan meidän asiakkaat on sieltä startupeista lähtien suuryrityksiin, että voidaan palvella hyvin erilaista asiakaskuntaa. Ja voidaan auttaa niin pienissä kuin isoissakin projekteissa. Hyvä, kiitos Vesta. Menikö multa jako nyt pois? Joo, nyt on jako pois. Nyt on kysymysten aika. Oliko Vestalle kysymyksiä mielessä kenellekään? Jouni sieltä ainakin mikrofoni avasi, mutta varmaan valmistautuu seuraavaan puheen vuoroon. Eli mä laitoin tuonne chattiin nyt tuon Foodwestin nettisivujen osoitteen. En yhtäkkiä en ehtinyt etsimään sitä videolinkkipaikkaa, mutta että Foodwestin palvelut tosiaan löytyy sieltä nettisivujen kautta. Monesti tosiaan meidänkin asiakkaiden kanssa mietitään, että mitä siellä nyt voitiinkaan pakata siellä teidän linjastolla ja minkälaisia tuotteita niin kun pystyy siellä valmistamaan, niin tämä oli nyt hyvä siihen. Jos ei tässä vaiheessa tule kysymyksiä, niin jatketaan eteenpäin, niin säästetään niitä kysymyksiä sitten vaikka sinne ihan loppuunkin, niin jatketaan Jounin puheenvuorolla, eli Jouni Halkosaari ja LogApp Oy:stä ja LogApp on tämmöinen logistiikan asiantuntijayritys ja sitten myös teillä on se Deliplate verkkokauppa-alusta, niin Jouni lupasi tulla sitten meille kertomaan vähän niistä. Ole hyvä. Joo, kiitoksia. Hyvää huomenta kaikille minunkin puolestani ja kiitos, että sain tulla esittelemään vähän asioita, minkä parissa touhuan. Mä juuri pitää tuon esityksen kanssa tuossa tilassa, että kun on kaksi näyttöä, ettei mene sekaisin näkymät. Niin. Mutta aikataulu on tiivis ja paljon on tuossa asiaa, mutta mennään nopsasti eteenpäin. Eli pikkusen taustaa lyhyesti itsestäni ja yrityksestä. Eli minun yritykseni on tuo LogApp Oy, niin kuin Sanna sanoi. Ja se on perustettu 2018, olen ensin ruvennut sivutoimisesti tekemään sen kautta töitä ja 2020 alusta, eli noin 2,5 vuotta nyt on täyspäiväisesti ollut yrittäjänä ja teen tämmöisiä monenlaisia kehitysprojekteja teollisuuteen, elintarviketeollisuuteen ja logistiikan parissa ja prosessien kehittämistä ja myöskin sitten ICT ja verkkopalvelut ihan sähköistä liiketoimintaa ja
ja kaikenlaista näiden asioiden parissa. Ja tuo Deliplate, mitä nyt käydään vähän tarkemmin läpi, niin on Lokapoimin tavaramerkki ja uusi palvelu. Ja sitä nyt on lähdetty tässä, se on julkaistu tässä keväällä. Ja nyt kehitetään sitten kovasti yhdessä tuottajien ja asiakkaiden kanssa. Ja minulla on tässä esityksessä vähän tuoreitakin terveisiä ja kuulumisia, että mitä nyt tapahtuu seuraavaksi. Ja mennäänpäs tuosta eteenpäin. Eli Deliplate on myyntikanava tai tämmöinen kaupankäyntialusta, ja siihen sisältyy kattava palvelukokonaisuus. Eli se on verkkokauppapaikka, missä lähituottajilla on mahdollisuus saada ikään kuin oma verkkokauppansa. Ja sitä kautta sitten tavoittaa asiakkaita ilman sitä, että jokaisella olisi oma verkkokauppa. Se on vähän niin kuin tämmöinen plug and play valmis kokonaisuus, johon voi liittyä mukaan. Ja sitten tähän sisältyy vielä tai mahdollista saada myyntipaikka myös kivijalkamyymälässä, eli tuolla App Storella on tämmöinen Deliplate-osasto Moon Design Storen yhteydessä, että siellä on lähituottajien tuotteita. Ja sitten nyt ruvetaan tekemään myös tuoteesittelyitä tai maistatuksia, on tarkoitus ihan lähiaikoina aloittaa myös siellä, että lähituottajat saa siellä esitellä tuotteitaan. Ja myymällä voi olla myös verkkokauppatilausten noutopiste. Sitten palveluun sisältyy vielä somemarkkinointia, eli saadaan lähituottajille näkyvyyttä tämmöisellä yhteismarkkinoinnilla ja brändien nostoilla. Ja niitä on nyt tehty jonkun verran tuossa kevään aikana jo. Ja nyt on sitten tarkoitus ruveta tosissaan laajentaa homma vielä tuonne logistiikan puolelle, eli tähän on otetaan nyt käyttöön sitten varastointipalvelut ja keräily- ja lähetystoiminnot ja kuljetuspalvelut sitten ihan kauttaaltaan siinä koko prosessissa, että tuotannosta varastoon ja kuljetusjakeluterminaaleihin tai sitten suoraan jakelu yritys- ja kuluttaja-asiakkaille. Ja se, mikä tässä nyt on niin kuin Deliplatein visio, että halutaan koota lähituottajien tuotteet yhteen ja asiakkaiden saataville. Ja Deliplate haluaa olla se lähituottajien halutuin kumppani ja helppo tilauskanava kaikenlaisille asiakkaille. Sitten vielä ihan tuottajanäkökulmasta, niin soveltuu ihan kaikille pienimmästäkin toiminimestä alkaen, että tässä ei nyt tarvitse tosiaan olla mitään valtavaa toimintaa. Pienikin tuottaja pääsee tuon palvelun kautta sillä tavalla mukaan ikään kuin semmoiseen valmiiseen toimintamalliin, että tavoitetaan se laajempi asiakaskunta ja tuon laajemman valikoiman kautta saadaan sitten sinne kauppapaikalle kävijöitä ja asiakkaita. Ja niin kuin tuossa somesta oli vähän puhettakin, että saa näkyvyyttä ihan siellä kauppapaikassa, mutta myös sitten se somepuoli kuuluu vähän niin kuin palveluun riskittömästi ilman omia investointeja, eli ei tarvitse omia verkkokauppoja ruveta rakentamaan tai muutakaan. Mutta sitten lähituottaja voi kuitenkin hallita täysin sitä, että mitä se myy. Me ei oteta siihen kantaa, eli elintarvikkeista nyt puhutaan tietysti, mutta tuote voi olla periaatteessa mitä vaan. Ja tuottaja saa itse hinnoitella tuotteensa niin kuin haluaa. Ja myös tämmöinen tukkuhinnoittelumahdollisuus on, eli yritysasiakkaille voi tuotteita hinnoitella niin, että kun yritysasiakas ostaa tietyn määrän, niin se voi olla sitten eri hintainen, mitä kuluttajahinnat. Ja tuottaja voi hallita siinä sitten tilaus- ja toimitusrytmiä ja toimituksia kustannustehokkaasti. Ja niin kuin tuossa jo edellisessä olikin, että logistiikkapalvelut otetaan nyt sitten mukaan tähän toimintaan ja laajennetaan sitä kokonaisuutta. Ja lisäpalvelun sen saa lähituottaja niin, että se ylläpidetään kokonaan tuottajan puolesta, että välttämättä siinä ei tarvitse opetella mitään verkkokaupan ylläpitämistä tai mitään muutakaan, että voi keskittyä niin kuin periaatteessa siihen olennaiseen tuotekehitykseen, tuotantoon ja niin edelleen, markkinointiin tietysti ja muut.
mutta tarkoitus tehdä hyvin helpoksi tämä ja semmoinen matalan kynnyksen palvelu, mihin voi lähteä mukaan, eikä tarvitse olla mikään logistiikan tai sähköisen kaupankäynnin ekspertti, että sitä osaamista tähän nimenomaan nyt sitten tuodaan. Kuluttaja-asiakasnäkökulmasta tuosta lyhyesti, niin helppoa ostamista, että yhdessä paikassa on saatavilla laaja valikoima lähiruokatuotteita ja voi myös tilata verkosta noutaan myymälästä tai shoppailla myymälässä ja löytää niitä omia suosikkejaan sieltä ja uusiakin uutuuksia tietysti, että yksi mikä on tullut esille tuossa, mitä on yritysasiakaspuolen kanssa erityisesti keskustellut, niin se, että se lähituottajien löydettävyys meinaa olla haaste heillekin, että mistä löytyy ne uutuudet ja vanhat tututkin. Sitten mennään rivakasti tuonne yritysasiakaspuolen näkökulmasta vielä sama juttu tietysti, että löydä vanhat tutut ja asiakkaiden suosikit sieltä ja sitten ne uudet tuotteet pystyy kehittämään tämän avulla sitä myymälän tai ravintolan tai tukun lähituotevalikoimaa ja hyödyntää sitten vaikka nyt ravintolassa enemmän niitä lähiraaka-aineita. Tuossa nyt on vähän samoja juttuja vaan toisesta näkökulmasta. Mutta tämä käys tuota vielä, jos keretään niin vähän läpi, mitä tässä on nyt sitten saanut, kun on keskustellut laajasti eri osapuolten kanssa ja yritysasiakkailta on niin kuin noussut tämmöisiä tärkeimpiä juttuja, että mitä he haluavat lähituottajilta. Niin se, että kuluttajan käyttäytymisessä ensinnäkin näkyy se kotimaisuuden ja lähituottajien ja lähituotteiden arvostus. Että se on nyt oikeastaan kaikilla kauppaketjuilla ja myöskin ravintoloilla ja tukuilla niin kuin sillä tavalla tikun nokassa lähituottajat, että he oikeasti haluaa lähituotteita valikoimiin. Mutta sitten siinä on haasteita heidän näkökulmasta siinä, että pienet toimijat on hyvin erilaisia toimintatapoja ja mitä he haluaisivat, niin on tuollainen systemaattinen toimintamalli, mihin tietysti Deliplate nyt tarjoaa ratkaisua tässä, että saataisiin semmoinen yhtenäinen tilauskanava, jossa niin kuin ikään kuin kaikki toimii samalla tavalla tai se on asiakkaan näkökulmasta niin kuin yhdenmukainen toimintatapa. Saa kerralla tilattua laajasti erilaisia tuotteita ajasta ja paikasta riippumatta. Sitten tässä pystytään ratkaisemaan ne asiat, että asiakkaat saa säännöllisesti niitä toimituksia. Lähtökohtaisesti riittää yrityspuolella, että 1-2 päivää viikossa on toimituspäivät, mutta riippuu tietysti tuoteryhmästä ja menekistä ja muista asioista. Mutta sitten mikä koetaan siellä erityisen tärkeäksi, niin on tuo toimitustavat, että olisi keskitetyt toimitukset. Että nyt lähituottajathan pääsääntöisesti toimittaa itse joka paikkaan, niin sitä ei oikein koeta hyväksi. Ja samaten se ei sitten oikein tue sitä semmoista niin kuin ekologisuutta ja ilmasto- ja vastuullisuusasioita, että pieniä eriä kuljetetaan jokainen itse ympäri maakuntaa. Että siinäkin mielessä tietysti siellä on tämmöisiä tarpeita, että tuotetiedot pitää olla kunnossa, EAN-koodit ja niin edelleen, ja dokumentit ja lämpötilahallinta ja tämmöiset, mihinkä nyt sitten myöskin Deliplate-palvelukokonaisuus tuo ratkaisuja. Että digitalisaatiota yritysasiakkaat haluaa kehittää, eli nimenomaan tuo sähköinen kaupankäynti ja pois siitä, että soitellaan ja viestitellään eri kanavissa ja muuta, niin se koetaan tärkeäksi. Sitten viitaten tuonne pakkauspuolelle, mistä Tiina tuossa esittelikin hienoja pakkauksia, niin se on yksi semmoinen esille noussut vinkki oikeastaan lähituottajille, että ne materiaalit ja ekologisuus on hyviä semmoisia huomioitavia kehityskohteita, että myös sitä kautta voi tuoda niin kuin sitä persoonallisuutta ja myös ekologisuutta esille.
ja sitä omaa tarinaa, minkä ne kokee myöskin tosi tärkeäksi. Ja mietitään tuosta pikkusen väliin, meillä aikataulu on niin tiukka, että tuota, hypitään eteenpäin. Tuosta sanon lyhyesti sen verran, että nyt lähdetään, tässä on nyt saatu niin, niin paljon kiinnostusta ja sitoumuksia jo asialle, että yritysasiakkaita on lähdössä mukaan ja sitten tuota, lähden nyt kartoittamaan sitä, että ketkä lähituottajat haluaa tähän tuota, ihan niin kuin tämän kokonaisen palvelun. Ja lähdetään syksyllä pilotoimaan sitten tuota, ihan tuota varastoinnista ja keräilystä alkaen. Että siellä on oikeasti nyt tuolla kaupan puolelta on isot toimijat. No, ei mitään sopimuksia ole tehty, mutta näin niin kuin keskusteluissa lupautunut mukaan tähän malliin. Ja tuota, lähdettäisiin tekemään tuommoista reilun mittaista pilottijaksoa tällä palvelulla. Ja syyskuu olisi nyt tavoitteena sitten. Mutta tuota, kysykää ihmeessä sitten lisätietoa, jos jotakin haluatte ja haluatte mukaan tuohon malliin, niin mielellään kyllä otetaan ja jatketaan työstämistä tämän asian parissa. Kiitoksia. Hyvä. Kiitos Jouni. Tuleeko ihan tämmöisiä nopeita kysymyksiä tähän väliin Jounille? Ellei, niin mennään eteenpäin. Toi konsepti on kyllä varsin mielenkiintoinen ja tota, kyllä mielenkiinnolla seurataan, että mitenkä sitten tota, lähtee lentoon ja tota, toivottavasti tosiaan niin saadaan siitä sitten tämmöistä niin kuin uudenlainen tapa toimia sitten tänne meidänkin alueelle ja miksei vähän laajemminkin. Kiitoksia Jouni. Kiitos. Sitten meillä on vielä rahoituksesta puheenvuoro. Siellä on Riikka Ylikangas ELY-keskuksesta luvannut meille vähän avata, että minkälaisia rahoitusmahdollisuuksia yrityksille olisi sitten, että saataisiin näitä asioita eteenpäin ja saataisiin kehitettyä sitä omaa liiketoimintaa, niin ole hyvä Riikka. Kiitoksia ja tervehdys kaikille. Toivottavasti esitys näkyy. Näkyy. Hienoa. Mä kerron tässä tosiaan hyvin tiiviisti ELY-keskuksen neuvonta- ja rahoituspalveluista. Erityisesti elintarvikealan yrityksiä ajatellen. Sivutaan tuossa lopussa vähän lyhyesti myöskin ehkä Business Finlandin palveluita. Tämä rahoitusaiheenahan on sellainen, että siitä helposti voisi puhua vaikka koko päivän, mutta yritän tiivistää tässä nyt 10 minuuttiin tämmöisiä tärkeimpiä meidän palveluita, tuoda niitä esiin ja kerron sitten tuossa lopuksi, että miten meihin kannattaa ottaa yhteyttä ja mihin kannattaa ottaa yhteyttä, että saa asiaa eteenpäin. Katsotaan aina yrityskohtaisesti sitten tarkemmin, että mihin suuntaan lähdetään esimerkiksi tuota rahoitusta selvittelemään. ELY-keskushan tarjoaa aika monipuolisesti palveluita pääosin PK-yrityksille ja tuetaan yritysten kehittämis- ja investointihankkeita. Tavoitteena tietysti aina on uuden liiketoiminnan luominen, PK-yritysten kasvu ja kansainvälistymisen edistäminen sekä sitten yritysten innovaatiotoiminnan vahvistaminen. Ja tällä yritysten tukemisellahan kannustetaan yrityksiä uudistumaan ja tavoittelemaan ennen kaikkea myöskin tuota kestävää kasvua ja tuottavuutta. Meillä tuo ELYn yritysrahoitus koostuu avustuksista useista eri lähteistä, mutta suurimmassa osassa avustuksista on mukana tuota EU-rahoitusta ja säännöt sen mukaiset. Tässä nostin tuon 3 koota, kasvu, kehittäminen, kansainvälistyminen, eli aina kun on jotakin näihin liittyvää suunnitelmaa mielessä, niin yleensä silloin ELY-keskus on se oikea paikka ottaa ensi alkuun yhteyttä. Lähdetään tuossa liikkeelle vähän katsomaan näitä muutamia meidän palveluita.
Eli tässä nostin muutamia esiin nyt siitä näkökulmasta, mitä erityisesti ehkä elintarvikealan yritykset vois ja kannattaisi hyödyntää. Yleensä aina näissä rahoituksissa tietysti liikkeelle lähdetään aina siitä yrityksen tarpeesta. Tässä nostettu muutamilla kysymyksillä, avainsanoilla vähän esiin sitä tarvetta. Eli jos tilanne on se, että tuntuu, että tarvii ehkä vähän tukea omille ajatuksille, olisi ehkä käyttöä semmoiselle ulkopuoliselle sparraukselle, ulkopuoliselle näkemykselle, ehkä puuttuu se konkreettinen kehittämissuunnitelma seuraavan 3-5 vuoden ajalle esimerkiksi. Tuntuu, että tarvitsisi vähän sitä apua tavoitteiden ja suunnitelmien selkiyttämiseen, niin silloin meillä ELY-keskuksen palveluista noi yritysten kehittämispalvelut ja analyysi voisi olla semmoinen hyvä työkalu lähteä asiassa eteenpäin. ELY-keskus on valtakunnallisesti kilpailuttanut tuommoisen konsulttipoolin. Siellä on erittäin huippuasiantuntijoita, 700 asiantuntijakonsulttia käytössä. Hinnat tässä myöskin erittäin edulliset, on yleensä todella tykätty ja kehuttu palvelu. Eli tuo analyysin osalta hinta 260 euroa plus alvi per päivä, ja se on normaalisti yhden päivän mittainen, eli tällä päästään hyvin suunnitelmissa alkuun, saadaan niitä asioita konkreettisesti paperille ja luotua se kehittämissuunnitelma, jatkostepit. No sitten jos on ehkä vähän kirkastunut jo ne kehittämisen osa-alueet, mitä täytyisi lähteä viemään siinä yritystoiminnassa eteenpäin. Siellä esimerkiksi voi olla, että mietitään digitalisointia, kaivataan ehkä markkinoillekin uutta suuntaa. Saattaa olla, että yrityksellä voi olla jotain rekrytointisuunnitelmia, mutta mietitään ehkä sitä, miten niitä kannattaisi toteuttaa. Tai voi olla ehkä joku innovaatio, jonka kaupallistamiseen tarvitaan tukea ja näkemystä. Niin silloin niin ikään yritysten kehittämispalveluiden osalta tuo konsultointi voisi olla tähän hyvä vastaus. Eli nämä palvelut on tarkoitettu kaikenlaisille yrityksille, eli tässä ei ole mitään toimiala- tai yhtiömuotorajoituksia. Innovaatioiden kaupallistamisen konsultointia myöskin voidaan myöntää esimerkiksi alkuvaiheen yrityksille. Ja tämä kehittämispalveluiden palvelu aina räätälöidään yritysten tarpeiden mukaan, eli pyritään sitä kautta saamaan se paras hyöty irti siitä asiantuntijakonsultin tuesta. Ja noi konsultointipäivät on hinnaltaan 325 euroa per päivä yleensä, normaalisti kestää noin 2-5 päivää kerrallaan, ja maksimissaan 15 konsultointipäivää on mahdollista 3 vuoden aikana tätä hyödyntää. Elintarvikealan yritysten näkökulmasta esimerkiksi markkinoinnin suunnittelua elintarvikealalla on tehty. Sitten tuossa aiemmin Vesta Food Westilta mainitsi tuosta uusien tuotteiden kehityksestä ja valmistusteknologiaan liittyvistä asioista, niin myöskin niitä on voitu näillä yritysten kehittämispalveluiden avulla viedä eteenpäin. Siellä myöskin löytyy näistä KEHPA-asiantuntijoista hyviä elintarvikealan osaajia myöskin kansainvälisten markkinoiden näkökulmasta, eli ehdottomasti kannattaa niitä hyödyntää. No sitten jos siirrytään tämmöisiin vähän merkittävimpiin kehittämis- ja investointihankkeisiin, joita yrityksillä on mielessä, saattaa olla suunnitelmissa kasvua, uudistamista, kansainvälistymistä, ehkä tuottavuuden parantamista, energia- tai materiaalitehokkuuden asioihin huomion kiinnittämistä. Sitten siellä saattaa olla esimerkiksi tämmöisiä digitalisaation tai kiertotalouden edistämiseen liittyviä suunnitelmia, niin silloin ELY-keskusten tämä avustusmuotoinen työkalu eli yrityksen kehittämisavustus voisi olla siihen hyvä työkalu. Eli se on tosiaan yritysten kehittämistoimien ja investointien rahoittamiseen tarkoitettua avustusta, ja sitä voidaan myöntää yrityksen tavanomaisesta toiminnasta poikkeavaan hankkeeseen, jolla tavoitellaan merkittävää vaikutusta yrityksen toimintaan ja kilpailukykyyn. Ja tämä avustus on tosiaan harkinnanvarasta, sillä jaetaan usein sitä kehittämiseen liittyvää riskiä ja helpotetaan myöskin kokonaisrahoituksen järjestämistä tämmöisissä isommissa kehittämis- ja investointihankkeissa. Uusi ohjelmakausi starttasi tuossa aikaisemmin
aikaisemmin tänä keväänä, ja siellä vahvana läpileikkaavana teemana on tuo ilmastonmuutos ja sen torjuminen. Ja tämä avustus soveltuu aika monenlaisiin yrityshankkeisiin. Avustus yleensä kehittämistoimenpiteissä on se 50% ja investointien tukiprosentit sitten riippuu tukialueista ja yrityksen koko luokasta. Noihin uuden ohjelmakauden rahoitusmahdollisuuksiin ja linjauksiin kannattaa perehtyä huolella. Tuolta netistä löytyy aika hyvät tiedot niistä. Näissä on nykyään käytössä hakujaksot, ja se haku tapahtuu tuon uuden EURA 2021-järjestelmän kautta. Ja hakujaksoissa ne haettavat toimintalinjat vähän vaihtelee, ja erityistavoitteet vaihtelee myöskin maakunnittain, joten näitä hakuilmoituksia kannattaa tuolta ELY-keskuksen sivustolta seurata. Ja sitten vielä tuo maaseudun yritystuki, eli siellä yritystoiminnan perustamiseen, kasvattamiseen, uudistamiseen liittyen saattaa olla ehkä semmoista tilannetta, että harkitaan investointia, pohditaan, miten sitä olisi järkevää toteuttaa, tai ehkä ollaan päädytty jo siihen, että nyt kannattaa investoida esimerkiksi koneisiin, laitteisiin, kalustoon, tai sitten rakentaa tai ostaa toimitiloja. Niin maaseudun yritystukea tosiaan ELY-keskuksen kautta myönnetään aloittaville ja laajentaville yrityksille maaseutualueella, ja meillä Etelä-Pohjanmaalla vaan oikeastaan Seinäjoen ydinkeskusta teollisuusalueineen on rajattu tämän ulkopuolelle. Ja näitä tosiaan voi hakea, vaikka ei sitä varsinaista maataloutta yritystoiminnan lisäksi harjoittaisikaan. Ja tuossa näkyy vähän tietoa noista avustussummista ja avustusprosenteista. Elintarvikealalla eniten ehkä tässä Etelä-Pohjanmaan alueella yritykset on tätä maaseudun yritystukea tietysti investointeihin hyödyntäneet, koneisiin, laitteisiin, kalustoon. Ostetaan uusia toimitiloja tai rakennetaan uusia toimitiloja tai käytettyjä toimitiloja hankitaan, ehkä lisätään konekantaa, tämän tyyppisiä tukikohteita on voinut olla tosiaan tälle maaseudun yritystuelle. No, tässä lyhyesti vielä kansainvälistyminen esiin nostettuna. Se on tietysti monella elintarvikealan yrityksellä varmasti jossain vaiheessa ainakin suunnitteilla. Eli jos suunnitellaan kansainvälistymistä tai viennin aloittamista, tai saatetaan ehkä olla jo KV-markkinoilla, mutta halutaan laajentaa uusille markkinoille, voidaan ehkä etsiä uusia markkinamahdollisuuksia tai sitten kehittää sitä vientitoimintaa systemaattisesti, niin silloin meillä Team Finland-verkoston palvelut elintarvikeyritysten kansainvälistymiseen on hyvin laajasti saatavilla ja käytettävissä. Eli Business Finlandin kautta on myöskin saatavilla rahoitusneuvontapalveluita. Myöskin tuo Food from Finland-ohjelma Business Finlandin ohjelmatoiminnassa keskittyy elintarvikealan yritysten neuvomiseen ja saamiseen kansainvälisille markkinoille. Sitten ollaan myöskin yhteistyössä MTK:n kanssa laadittu tämmöinen elintarvikkeiden vientipolku. Se on löydettävissä tuolta Business Finlandin nettisivustolta, ja siellä on hyvin kattavasti saatavilla eri toimijoiden rahoitusmahdollisuuksista tietoa nimenomaan elintarvikeyritysten vientiponnisteluihin. Ja mainitsen vielä tuon meidän länsirannikon Team Finland-toimijoiden yhteistyössä vetämän tämmöisen West Coast Food Export-sparrausohjelman, jossa on saatavilla tämmöistä sparrausapua yrityksen saattamiseen vientikuntoon ja elintarvikkeen saamiseen kansainvälisille markkinoille. Ja nämä palveluthan meillä on, eli neuvonta, rahoitusneuvonta sekä sparraus maksutonta, eli sitä kannattaa hyödyntää. Business Finland usein mukana myöskin tässä polulla, kun mietitään sitä yrityksen kehittämistä, kasvua, kansainvälistymistä. Aika usein molemmat ELY-keskuksen ja Business Finlandin palvelut siinä matkan varrella kyseeseen tulee. Eli Business Finlandin kautta on tosiaan tarjolla rahoitusta tutkimukseen, tuotekehitykseen, myöskin monenlaisiin liiketoiminnan kehittämisen tarpeisiin, erityisesti PK-yrityksille, mutta myöskin suuret yritykset ja tutkimusorganisaatiotkin voi saada Business Finlandilta rahoitusta tämmöisiin yhteisiin projekteihin PK-yritysten kanssa. Vienti ja kansainvälistyminen ja sen rahoitus tietysti hyvin vahvasti fokuksessa. Näistä myöskin meiltä ELY-keskuksen yrityspalvelukeskuksesta on saatavilla lisätietoa.
No, jos tuo alun kolme koota, kasvu, kehittäminen, kansainvälistyminen herättää heti tässä vaiheessa jotakin ajatuksia, että on ehkä jotakin suunnitelmia voisi mahdollisesti olla syntymässä tässä lähiaikoina, niin kannattaa heti mahdollisimman aikaisessa vaiheessa olla meihin yhteydessä vaikkapa ELY-keskuksen suuntaan. Ja tässä Etelä-Pohjanmaalla meillä tämmöisissä matalan kynnyksen yhteydenotoissa joko minä tai kollegani Hurrilan Heikki ollaan käytettävissä puhelimen ja sähköpostin päästä, eli meihin voi yhteyttä ottaa, niin aika nopeasti sitten päästään eteenpäin ja katsotaan niitä suunnitelmia tarkemmin. Toki kaikki ELY-keskuksen yritysrahoituksen asiantuntijat myöskin on käytössä ja puhelimen päässä palvelevat mielellään, eli tuolta yrityspalvelukeskuksen nettisivulta löytyy suorat yhteystiedot meihin kaikille asiantuntijoille, eli sieltä kannattaa käydä katsomassa ja ottaa yhteyttä hyvin matalalla kynnyksellä. Tullaan mielellään myöskin vaikka käymään ja keskustelemaan kasvokkain sitten tarkemmin. Valtakunnallisia palveluita myöskin saatavilla, eli PK-yrityksen rahoitusneuvonta, ELY-keskuksen yritysrahoitukseen liittyen puhelinpalvelu, jonne voi soittaa ja neuvoa kysyä. Sitten myöskin Team Finland -yhteydenottopalvelun kautta muihinkin tarpeisiin kuin kansainvälistymisen tarpeisiin, niin voi jättää sinne yhteystiedot ja muut tiedot, niin etsitään sieltä verkostosta sopivimmat asiantuntijat ja palvelut teidän käyttöön ja kahden työpäivän sisällä otetaan yhteyttä. Ja jos mietitte Business Finlandin asiakkaaksi soveltumista, niin tuolla Business Finlandin nettisivuilla voit on kartoituksen tehdä, että soveltuuko asiakkaaksi ja sieltä kautta sitten pääsee asiassa eteenpäin. Mutta lyhyesti yhteenvedettynä tällä hetkellä tosiaan hyvin on rahoitusta saatavilla. Meillä on hyvä tilanne Etelä-Pohjanmaalla, uusi ohjelmakausi käynnistynyt. Ja se toi tänne meille EP:n alueelle kehittämiseen yli kolminkertaisesti enemmän resursseja aikaisempaan verrattuna. Eli tästä potista siis riittää myönnettäväksi kyllä rahoitusta maakunnan kasvu- ja kehityshalusille yrityksille, joilla hyvät toimintaedellytykset on. Eli nyt kannattaa niitä hyviä hankkeita lähteä ehdottomasti suunnittelemaan. Kiitos. Kiitoksia Riikka. Siinä oli kyllä todellinen läjäys rahoitusinfoa nopeasti ja tehokkaasti. Ja tosiaan, niin kuin Riikka sanoi, niin olkaa matalalla kynnyksellä yhteydessä ELY-keskuksen väkeen tai sitten myös Intossa ja ammattikorkeakoulussakin, niin pystytään jollakin tasolla sitten ohjeistamaan ja neuvomaan, että mihinkä kannattaa olla yhteydessä. Että rahoitusta on saatavilla. Tuosta jäi näin loppukevennyksenä mieleen tällainen erään ravintolan mainos telkkarissa joskus aikanaan oli tällainen, että syökää kanaa, niin nyt on sitten, että hakekaa rahaa, koska sitä on tarjolla, joten tuostakin nyt tuli huomattu tuosta Riikan esityksestä, että muutamalla sadalla eurolla saa jo niin kuin kokonaisen päivän konsultointia, siinä on ihan varmasti niin kuin erittäin asiantuntevaa tavaraa tulossa koko päivän ajalle, niin jos minulla olisi yritys, niin minä hyödyntäisin kyllä näitä. Täytyy harkita tässä sivutoimiyrittäjyyttä nyt tässä samalla. Kyllä. Oliko Riikalle kysymyksiä tässä vaiheessa? Olen tuonne chattiin laittanut kaikkien meidän esittäjien yritysten www-osoitteet, että sieltä voitte sitten poimia ja katsella tarkemmin, että ketäs meitä täällä nyt olikaan paikalla. Ja ELY-keskuksesta nyt laitoin sitten tuonne yritysrahoitukseen, mutta sieltä Riikan esityksestä kyllä niin kuin löytyy sitten myös niitä hyviä kontakteja ja varmaan sitten saadaan se esitys jaettavaksi sitten osallistujille. Ja tähän loppuun, niin siellä oli meillä ohjelmassa, että kontakteista ja verkostoista kertoisin vielä jotain, ja kun ollaan yliajalla, niin ajattelin, että se on tämmöinen, niin kuin, että minä joustan sitten sieltä lopusta sitten järjestävänä organisaationa, niin sen verran haluan kuitenkin sanoa, että niitä kontaktien etsimiseen ja omaan näkyvyyteen löytyy työkaluja. Ja
esimerkiksi tuota Intoseinäjoen nettisivuilta löytyy tämmöinen yritysverkostot, ja sinne me ollaan koottu näitä meidän paikallisia toimijoita. Siellä on myös teknologia-alan yrityksiä, eli sieltä voi lähteä niin kuin etsimään, jos kaipailee yhteistyökumppaneita ja haluaa vinkkejä, että mitäs voisi olla niin kuin tarjolla, niin sieltä kannattaa lähteä katsomaan. Ja sitten toinen esimerkki tuolla keskustelupalstalla on, että kaupungeista, kunnista löytyy usein tämmöisiä yrityshakemistoja. Ne on siis ihan kaupunkien omia yrityksiä löytyy sieltä, ja niitä kannattaa myös sitten lähteä katsomaan, jos niin kuin kaipailee uusia kumppaneita. Eli Seinäjoella löytyy esimerkiksi seinäjoki.yrityshakemistot.fi sellaisesta osoitteesta. Ja toki sitten autetaan ihan voi sanoa, että kädestä pitäen, että tehdään myös listoja, että jos teillä on mielessä, että haluatte jotain tietyn tyyppistä kumppania etsiä vähän laajemminkin, niin ollaan mielellään avuksi siinä ja haetaan, että minkä nimisiä yrityksiä voisi sitten olla tarjolla siihen tarpeeseen, mikä matalalla kynnyksellä myös näissä asioissa voi olla yhteydessä. Mutta tässä vaiheessa mä otan tuon nauhoituksen